anna mulle aseita, jätkä. Itse mikä saa. Jätkä kuolee muuten. No, onko se lisäturpaa? Hä? Auto. Mitä se teki sulle, jätkää? Akka ja leivä itsellä. Jää. Hei, miten nämä kaikki aset oikein myydään? En mä tiedä. Onks sulla huono kala? Tämä on tällä rumarilla kuten. Mä avun ton laatikon. Mä otan nää kaikki. You, man.